Morgnella, tässä V-Logissa tehdään magneettikiipeilykahvat ja lähdetään kiipeilemään tuonne Pongahdun sillä. Homma toimii siis näin. Ollaan tässä magneetteja. Tässä on aika paljon tenkua, katsokaa. Nyt mennään lähemmäksi. Oi! Näissä pitäisi olla 150 kiloa tuota vetoja. Eli niinku periaatteessa mä pystyisin roikkuun yhdestä tämmöisestä aika iisisti. Ja mä teen molempiin omat kahvat silleen, että mä pystyn vetämään tälleen näin. Ja katsotaan, pystyykö mä kiipeilemään tuolla Pongahdun sillalla. Mä uskon itse, että pystyn. Mutta eihän siinä mitään, nyt ruvetaan raksaan. Alkuperäinen idea oli siis tämä. Tässä on tämä magneetti. Tämä tulee... Oho, liian pieni reikä. Tämä olikin hyvä testata. Eli tuota, vähän isompi reikä. Ja sen jälkeen olisi tästä tehnyt yhdestä tämmöistä palasesta niin kuin pätkinyt ja hitsailu. Se on sekaan näin, sit suoraan, sit kahva, sit taas näin ja näin. Mutta sit Leevi keksi paljon helpomman ja nopeamman ideaa, että sulla on kaksi tämmöstä näin, sit se tommonen kolmio, että sä vaan isket sen kahvan tuohon. Joten, koska se on varmaan paljon kestävämpi, kauniimpi ja helpompi tehdä, niin tehdään semmonen. Eihän siinä mitään. Vähän isompi reikä ja sen jälkeen näistä oikein kokoiset palaset ja kahva siihen. Nips naps. No niin, Leevi kun on kattomassa, niin mä ajattelin vetää sitä priimaa saamaan. Kato miten hyvä. Ja tossakin ihan jees. Mulla oli nimittäin vähän tässä semmonen taka-ajatus, että Leevi hitsaa ton seuraavan ja mä hitsaan tän ja sitten katsotaan. Katsotaan miten hyvää saamaa sitten tää mun saama sitten on, jos vertaa Leevi saamaan. Nimittäin mä haluaisin oppia paremmaksi hitsaajaksi, mutta tää on vielä aikamoissa prosessissa. Nimittäin täällä, no en näytä näitä huonompia saamia ollenkaan. Tuleeko heittämällä parempaa kuin Jaanalle? Ei, minä en ole heitsannut montaa kertaa puikolla elämässäni. Et ei sen puoleen, että tästä saamasta ei voi luottaa mitään. No niin, eli nyt ollaan saatu hitsaukset hitsailtua. No mulla oli semmoinen pieni taka-ajatus, että Leevi te kuningas hitsaaja, niin vähän näyttää sitä, miten hyvä mä oon. Että onks mä oppinut mitään? Leevihän siis aikoinaan hitsasi silleen auton pohjaa, että se oli kääntänyt sen niinku kyljelle ja sillä oli niinku töntä täältä näin. Ja sit se vaan seisaltaa siinä hitsassa. Mitä sä hitsasit? Pakoputkeen vai? Vähän kaikkea runkoja. Niin, runkoja. Nissania ja Helmaa. Mut se oli kahan täytelanka vehe. Aivan. Okei, no nyt siis Leevi, ensimmäinen kosketus pitkästä aikaa puikkoon. Ja päästään vertaamaan jälkiä kumpulaspulle. Tää on Jannen ja tää on Leevi. Kyllä mä vois sanoa, että kyllä mä ihan tyytyväinen omaan jälkeen, mutta toisaalta jos Leevi ei ole hitsannut puikolla, niin kyllä aika paljon tasoitusta, kun mä en oo hitsannut millään muulla sitten kuin puikolla. On nyt sitten päästään siihen todelliseen testiin, nimittäin kestääks. Otetaan vähän kiinni tiukemmin ja sitten käydään tehdään tämmönen ensimmäinen koe. Mitä sä uskot?
No 150 kilon lupaus. Nyt mietittiin tosissaan, että kun se magneettisuus niin leviää tähän muuhun tähän rautakappaleeseen. Laitettiin tähän vähän pahvia väliin. Et jos se vähän pienentää sitä tämän magneettisointia, niin se korostaa sitä on magneettisuutta. Tämä on tietenkin aivan teoria, voi olla aivan bullshittia, mutta kohta se nähdään. Kyllä mä uskoisin, että tämä pelittää. Mutta tuossa meidän testipaikassa, niin siinä se ei ole ihan yhtä hyvä kuin se silta, mihin mennettiin mennä tekemään, koska mä en usko, että tämä koko magneetti mahtuu tuohon testirautakappaleeseen. Ja sitten se ei saa ihan niin kovasti siitä kiinni. Mutta kyllä varmaan toi. Nyt ollaan testipaikalla, eli messi apinatelineellä. Ja nyt siinä on tuossa tuommoinen 3 senttiä. Se on vähän liian kapoinen tähän näin. Mutta katsotaan. Eli tuosta kiinni. Noin. Naapuri siitä kanssa. Noin. Kestääkö roikkuminen siinä? Ja kyllä mä epäilen lähes 100-prosenttisesti, että se kestää 2 roikkuminen, mutta kestääkö 1? Sitä se ei välttämättä kestä. Oho. 100% oli ehkä vähän liikaa luvattu. Kokeillaan uudestaan. Se pääsee heti hirveen pikkasen, kun liikat, että se kääntää sen momentin tosta. Niin se pitäisi saa piettyä ihan suoraan niinku. No kyllä se äsken kesti sekuntin melkein. Mm. Elikkä nyt, kyllä se vähän aikaa siinä kesti. Niin nyt mennään sit sinne oikein kunnon testiin, eli siniselle sillalle seuraavaksi. Nyt ollaan sinisellä sillalla. Tarkoitus olisi vetää tuolla veden päällä pitkä matka näillä. Mutta testataan aika tässä, että miten se vaihtaminen onnistuu ja pystyykö täällä ylipäätään roikkumaan. Se on vähän sotkunen se magneetti, siinä näkyy ne paskat. Ei se vaihtaminen kyllä onnistu. Vaan me mennään silti kokeilemaan veden päälle. Ja jos se siellä onnistuisi helpommin. Niin, nyt se liike sitten seuraa. Ei siinä oikein ollut kauma. Yritin hitaasti siirtää painoa tälle toiselle ja sit päästään irti. Mutta ei se
Ei ollut mitään saumaa. Tässä olla varmaan 15 kiloa kevyempi kaveriani. No, mutta tämän kertanen velki oli tässä. Nähdään seuraavassa. Morjens!